Oikein hyvää päivää kaikille. Se on 13-vuotias köyhä läski lihapullas Myrskylästä ihan oikeesti. Ei oo taaskaan tullut 2 viikkoa videoa. Ja nyt, tu saatana, kaikkien, yleensä mulla on aina joku selitys tähän. Mutta nyt, mä kerron teille. Mä en lopeta. En tiedä, lopetanko koskaan. Pissa on tulossa, et kyllä sit laatta lens. Siis niinku, kyllä se on kivaa, että ajat kuluvat nopeasti. Kyllä se on haikeeta, kun koko ajan kasvan isommaksi. No, ei vaan, mutta kiitos. Oot paska. Se oli niinku läppää, missä äitikin oli mukana. Että mistä toi tuli? Tosiaan tää oli tämmönen video tällä kertaa, ja jos piditte tästä videosta, muistakaa painaa tykkänäppulaa, jos ette pitäneet, kyllä laatta lentää.